oikeesti Football Copenhagenista. Tosi erikoinen juttu. Just äsken. En mä nyt storea halua. Tänne. En mä tänäkään halua. Tänne. Elikkäs katsokaa. Sininen Modric ja Higuain. Higuainin katsosin siitä. Nyt on osa Modric. Tässä tulee niin sairas joukko oikeesti. Orppe hiljoo. Miss mun keinori? Sorry. Keinorin avasi, jes. Noniin, kattokaa. Oh my god! 191 Footraft. 190 Footraft. Mun vuonna. Minkäs se? 190 Footraft. Mun vuonna. 191 siis. Footraft. Okei. Helpottakaa nyt hetkeksi. Oikeesti katsojat. Jos te tykkäsitte tästä videosta, laittakaa ihmeessä peukkuun ja tilatkaa kanava. Se on ensi videon parissa nähdään. Moi!